Terve metallisoturit. Teräsbetonin Missä miehet ratsastaa biisissä on loogis-matemaattinen metallitotuus ja mä paljastan sen. Keskimäärin ihmiset ei ymmärrä tämän biisin käsitteiden keskinäisiä riippuvuuksia, joten mä reagoin siihen niin kuin sankarimetallissa kuuluu, eli mä tein Venn-diagrammin. Ja nyt puretaan se auki. Missä miehet ratsastaa, siellä lampaat ei voi laiduntaa. Missä miehet ratsastaa, siellä kuulee susien ulvontaa. Eli lampaiden laiduntaminen ei ole mahdollista sellaisilla alueilla, joissa miehet ratsastaa, mutta biisi ei kerro, että pelkääkö ne lampaat. Vai onko näissä miehissä jotain epäilyttävää, että ne haluaa ratsastaa vain laiduntamattomilla alueilla? Vai kiskooko nämä miehet ruohoa? Me ei tiedetä. Tämä ei näy siksi tässä diagrammissa. Ja sitten ton lisäksi kaikilla niillä alueilla, joilla miehet ratsastaa, kuuluu myös susien ulvontaa. Ja me ei todellakaan tiedetä, että viekö nämä miehet sudet mukanaan, vai rajaako ne elämänsä niin, että ainoastaan ratsastaa susirajan tuolla puolen, vai onko se selitys se, että ihminen on ihmiselle susi. Nämä osat oli suht helppoja, mutta nyt tulee irtiotto arkijärjestä, koska biisin logiikan mukaan voi olla myös paikkoja, joissa kuuluu susien ulvontaa, joissa miehet eivät ratsasta. Biisi jättää tämän auki, niin me voidaan olettaa, että se on mahdollista. Toinen paikka, missä tämä arkijärki menee solmuun, on se, että biisi ei kerro, että voiko lampaat laiduntaa niissä paikoissa, joissa kuuluu susien ulvontaa. Ehkä voi, ehkä ei. Ja siksi tuossa on tällainen hämmentävä kohta, jossa tämä Venn-diagrammi ristee. Ja tämä kohta on herättänyt aiemmissa meemiytymiskierroksissa ihmetystä, koska ihmiset sekoittaa tämän eläinsatyön värittämän stereotypian susista ja lampaista ja sitten biisin metallitotuudellisen logiikan. Tässä kuvissa puhutaan vain siitä maailmasta, jonka tämä biisi esittelee. Joten nyt me ymmärretään se, missä miehet ratsastaa, siellä lampaat ei voi laiduntaa ja näissä paikoissa myös aina kuuluu susien ulvontaa. Tässä on paljon kiistanalasta, mutta tämä debatti jatkuu. Tämä debatti on ollut käynnissä jo siitä lähtien, kun tämä meemi syntyi. Siitä on 18 vuotta ja mä panin sen käyntiin. Mä tussasin sen hätäisesti flappitaulun ruokatunnilla duunissa ja samana iltana internetissä porukka kävi levittämään sitä ihan soturin vimmalla. Ja nyt sitten muutaman sattuman kautta toi lähti uudestaan kiertoon ja tästä tuli ajankohtaista taas. Vinkkaa kommenteissa, että minkä muun biisin logiikka tarvitsee vastaavaa avaamista, niin pannaan tapahtuu.